Harvari Volvo se on. Talla se, kun se häipyi siitä, että ne työnsi. Voimistuvat. Huomenna on vielä poutapäivä. Katsotaan kohta tarkemmin. Näin tehdään. Käydään vielä oululaisessa venesatamassa. Asuntolaiva on amsterdamilainen asumismuoto, mutta voipa sellaiseen törmätä pohjoisillakin vesillä. Oululainen pariskunta on asunut laivassa jo 10 vuotta, kesät talvet. Maissa he käyvät hoitamassa vain pakolliset kauppa-asiat. Leena ja Paavo Koskela ovat seilanneet yhtäjaksoisesti jo vuosia. Vuodesta 2000 on niin kuin asuttu tässä vakituisesti ja sanotaan sillä tavalla, että siinä ei ole muualla käyty kuin kauppareissut vaan välillä, että talvet ollaan sitten jäissä. Tammirunkoinen Ruotsissa vuonna 1938 rakennettu troolari MS Crescendo oli jo osittain romutettu ennen kuin se sai uuden elämän. Käytännössä tämä pääkone meillä on niin kuin tässä samaa Mercedes, mikä siinä on ollutkin. Aluksessa on kaikki mukavuudet. Tämä on kapteenin lempipaikka, jossa viihtyy varsinkin talvipakkasilla. No täältä löytyy tämä paras paikka ja lämpimin taatusti. Viime kesänä valmistui katettu kansiterassi, jossa voi vaikka järjestää grillijuhlia. Täällä voi ihailla ilta-aurinkoa. Täällä on mukava ilta-aurinko ja saunan jälkeen niin. Täällä on mukava vilvoitella sitten. No niin, se on tuommoinen merenranta-asunto näkymin. Kyllä siellä kelpaa. Kelpaa. Miten kelpaa kohta kertoa viikon säätiedot ja sen